tuli pelattua. Nyt Tyler Reed pallon kanssa lähtee palloa kuljettamaan. Reed pelasi hienon ottelun kyllä silloin Oulussa. Ja oli kyllä todella vaarallinen pelaaja täällä oikealla laidalla. Hieno keskitys myöskin lähtee sieltä. Riku Jääskän päätä haetaan. Hieman ohitse menee tämä pusku. Pudottelee siihen viereen puolustustoveri Mikko Pitkäselle. Pitkänen lähtee itse nousemaan pitkä huiskeana pelaajana. Pystyy kuitenkin pelaamaan palloa eteenpäin. Kalle Kultaselle paikka. Hieman ylitse tuo menee. Ja samaan aikaan tuomarin pilli viislaa. Ja sitä tulee sitten Tyler Reed takaisin pelaamaan. Keskitys boksiin ja sieltä myöskin tulee Vaasan palloseuran avausmaali. Kuin salamat kirkkalta taivalta sinne boksin sisään, keskitys nousee ja sieltä pallo myöskin maaliin pelataan. Vaasan palloseura siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Tässä nähdään vielä uusintana tämä tilanne, Reedin keskitys, ja kyllä se vain on numero 30, Joonas Vahtera, joka tuikkaa pallon sitten siitä sisään. Vahteran keskitys tulee hyvännäköisenä, eikä se paljoa ylitse maalin mene. Mikko Pitkänen pääsee hyvästä paikasta puskemaan ja hyvän puskun myöskin lähettää. Mutta ei se paljoa ylitse mene. Tässä nähdään vielä uudesta epäurheilijamaisesta teosta. Keltainen kortti tulee. Nyt kuitenkin Rafinha pelaa eteenpäin Michael Lopezille. Lopez hienosti kantapäällä pelaa taaksepäin. Rasmus Karjalainen pudottaa. Nyt on hyvällä energialla tullut alueelle. Se on ja mieletön maali! Aivan käsittämätön laukaus lähtee sieltä Rafael Floron jalasta ja se uppoaa aivan yläkulmaan. Mieletön laukaus ja AC Oulu tulee tasoihin 1-1. Tässä nähdään vielä uudestaan Rafael Floro leikkaa siihen keskelle ja kaukaa tämän laukauksensa lähettää. Yläriman kautta se menee verkon perukoille ja näin ollen AC Oulu tulee tasoihin 1-1. Kannattajajoukko laittaa rumpuun ääntä. Lyhyenä tuo pelataan. Engström saa painetta Lukinhasille. Tästä lähtee AC Oulun vastahyökkäys. 4-2 vastaan tulee. Mikko Pitkänen kuitenkin viilettää sieltä hyvin mukaan. Hieman pitkäksi menee tuo syöttö ja näin lopulta sitten tyrehtyy. Tämä vastahyökkäys korjataan sen verran. Se on Juhani Pikkarainen, joka sen hyvän juokson tuolta tekee kovalla vauhdilla. Vaasassa pystyisi saman päivän aikana katsomaan peräntäin jääkiekon ja jalkapallon pääsarjaa. Hieno idea. Ja nyt pallo keskityksestä jää pyörimään. Siinä on paikka, mutta siinä on myöskin Callum Wardin hieno pelastus. Hienolla tavalla pystyy englantilaiskassari tämän liimaamaan vielä. Olin jo katsovina, niin kuin niin läheltä pääsi vaasalaishyökkääjä iskemään tuon oman laukauksensa, että pystyykö tähän Callum Ward vielä venymään. Kyllä pystyi. Pikkarainen pelaa siihen Engströmille. Engström lähtee keskittämään. Boksin sisään tulee ja ihan hyvän näköinen keskitys. Kalle Multasen päätä haetaan, mutta hieman puskee Vaasan palloseuran maali tykkänyt pallon ylitse maalin. Kentältä irtopallo hakee siinä Joonas Vahtera. Vahtera Engström kaksikko tällä vasemmalla laidalla pähkäilee syöttösuuntia. Lindeman pelaa boksin tuntumaan kohti Jääskää. Jääskä laukoo pallon maaliin! Riku Jääskä iskee pallon verkon perukoille ja siirtää Vaasan palloseuran 2-1 johtoasemaan. Riku Jääskä, joka nyt siis tänään ensimmäistä kertaa avauksessa tällä kaudella. 8. Veikkausliigaottelu Riku Jääskälle ja Jääskälle nyt sitten myöskin ensimmäinen maali Vaasan palloseurassa tälle kaudelle ja Veikkausliigassa. Hieno suoritus Riku Jääskältä etukulmasta pallomaaliin. Jokelainen kääntää siihen viereen Florolle. Floro lähtee keskittämään ja onpas vaarallinen tilanne, joka tuosta keskityksestä aiheutuu. Tolppaan se kolahtaa. Oskari Forsman taitaa saada hieman näppejään väliin, mutta olipas siinä lähellä, että siinä olisi Rafael Floro yllättänyt Vaasan palloseuran
maalivahdin ja puolustuksen toista kertaa tuolla kaukolaukauksellaan. Lopes on paitsiossa tässä tilanteessa ja kaipaa yhden valonkantajan sinne maalintekijäksi. Oikealta laidalta lähtee Samu Alanko tekemään nousua. Alanko pelaa kohti Steven Morriseita. Kalle Multanenkin sieltä löytyy. Ei saa tuosta tilanteesta maalia Vepsu iskettyä, mutta kuvan ulkopuolelta myöskin paitsio tuosta tilanteesta on liputettu. Ja niitä se ei ole pystynyt ihan samalla tehokkuudella rakentamaan kuin millä se on tätä palloa pystynyt itsellään pitämään. Otso Liimatta pelaa siihen Florolle. Floro laukoo ja Forsman torjuu. Jälleen kerran pääsee siinä säväyttämään Rafael Floro tuota laukaustaan. Tämän tielle kuitenkin Oskari Forsman. Jussi Nuorelan poika sitten tulee nyt viime hetkille Vepsun alakertaa turvaamaan. Steven Morrissey vasemmalla laidalla. Hienosti leikkaa keskustaa ja levittää palloa kohti Roni Hoodia. Hood pääsee laukomaan ja ylärimaan osuu. Hieno laukaus kyllä nähtiin siinä Roni Hoodilta. 17-vuotias nuori pelaaja kyllä pääsee hyvän laukauksen siitä lähettämään hyvästä paikasta. Ja näin yläputken kautta, yläparrun kautta se lopulta sitten aina tuonne päätykatsomoon saakka kantaa keskittämään. Floro pääsee palloon kiinni. Floro pelaa kohti Könkkölää. Könkkölä boksin sisässä, pääsee laukumaan, eikä se paljoa ohitse mene. Hieno laukaus siinä Marius Könkkölältä. Hieman ehkä 40-30 senttiä takatolpan ohitse. Jännittävät paikat. Tämän ottelun loppuhetkiä seurataan. Lopes keskitys takaa tolpalle ja tämänkin pystyy selvittämään. Edelleen pallo pyörii pelattavissa. Floro malttaa vielä ja pelaa viereen. Lopes, jai! Ei se uppoa vieläkään. Sieltä se kimpoilee päätyrajasta ylitse ja maalin ohitse. Pallas lähtee keskittämään päätä väliin. Hienosti hoitaa Vepsu tämän puolustustilanteen. Ja näin ollen myöskin tuomari viheltää pilliin. Kolme kertaa se tarkoittaa sitä, että Vaasan palloseura ottaa tästä voiton itselleen. Ja se ottaa tärkeän askeleen kohti niitä europudotuspelejä. Hieno ottelu ja hieno kamppailu, kovan kamppailun. Tässä nämä joukkueet kentällä esittivät ja tämä ottelu se päättyy Vaasan palloseuran 2-1 voittoon. Kiitos paljon, että tosi hyvältä maistuu, että hyvä jakso meiltä, että vastustaja tekee tosi tommonen unelmamaali, että ei voi mitään. Et sitten toka jakso aloitettiin hyvä taas ja päästiin johtoon, mutta sen jälkeen meni aikamoista taisteluksi. Tosi hyvä taistelu ja tämä hieno voitto. A very interesting game with two different halves. I think in the first half the game was very balanced. Both teams had good moments. And we have some less good moments in the first half as well, especially because our pressing was not working in the beginning, and when we adjusted it started working a bit better. Lucas was too much alone in the beginning to control 2 to 3 midfielders inside, and we changed it. And Rossi helped him a bit more, and we got better. But of course, changing during the game, it's difficult for all the players to understand. We went through this in the off time, and then it was much better in the second half. I think the second half was different. Also because, in my perspective, the best dropped a bit the lines. To control the game in a different way, probably. We got a lot of control with the ball, but what is a fact is that we produced enough chances to score, but we didn't score.
But from the attacking side, I think we did a very good second half. Probably one of the best in this way, controlling the game with the ball and also controlling transitions. When we lost, when we lost the ball, because we controlled most of the transitions. Probably one of the best second half across the season. But this time not good enough to get the points, to get the goals, and we need to congratulate the opponent because they did a good job as well. And as I have been saying, this team, Vepea's team, is a strong team, like they are showing. So I'm happy with the efforts, I'm happy with the focus of the players, I'm very happy with the performance in second half. I'm not happy with the defending mistakes that we have in the two goals and a few other situations. But we try to fix them and to be stronger in the next game. Thank you. Sitten Jussi. Joo, tietysti alkuun niin neljäs voitto putkeen tuntuu makealta ja mä jopa sanoisin, että kun katsotaan koko 90 minuuttia, niin mun mielestä me ansaittiin se voitto. Mä tosi jätkin sanoin jo puoliajalla, että ensimmäinen jakso mun mielestä niin kuin mun näkökulmasta oli niin kuin ihan huippu. Se, että peli oli 1-1, joo, me kaikki nähtiin, minkälaisen maali Oulu teki. Tuommoisia maaleja sitten tulee, mutta mun mielestä se niinku, muuten niinku, se eka jakso oli meiltä niinku, loistavan. Rässi toimi hyvin ja pelin avaamisessa ei ollut mitään ongelmia. Me saatiin luotu paljon paikkoja. Mun mielestä oltaisiin voitu tehdä enemmänkin maaleja. Mä nyt ihan väärin muistan, mun mielestä Oululla ei ollut yhtään kunnollista maalipaikkaa ekalla jaksolla. Sitten se maali, tuommoinen tulee niinku out of nowhere, niin eihän siinä voi mitään muuta kuin nostaa kädet pystyyn ja sanoa, että hieno maali. Mutta mun mielestä tuommoinen maali aina vaatii vähän tuuria. Mun mielestä se oli niinku, Oulu sai olla aika onnekas, että peli oli sen takia yksi puolijalla. Toinen jakso. Se alku oli aika lailla samanlainen ja sit me saatiin se maali siihen, niin ja tietysti mitä pitemmälle se peli meni siinä, niin Oulu sai sitä pallohallintaa ja totta kai me niinku, tehtiin niinku, iso duuni siinä puolustamisen kannalta ja sitten ruvettiin pikkuilla väsyä ja sit me ei enää saatu niinku, ylhäältä pressiä niinku, enää ollenkaan päälle ja se tietysti niinku, ajo meitä syvemmälle ja syvemmälle sinne omaan boksiin, mutta mä sanoisin, että jätket puolusti sen niin kuin todella hyvin. Ja mitä me ollaan nyt tässä viime aikoina niin kuin pystytty matalas blokitkin, niin puolustaan aika hyvin. Että ei meille niin kuin helppoa maaleja tehdä. Ja niin kuin jätket kyllä niin kuin iso sydämellä tänään hoiti sen homman ja joka jätkä hyökkää ja puolusti paljon kanssa siinä ja muuta. Oikeastaan se viimeinen 10 minuuttia, no ehkä vartti. Et silloin tietysti paine kasvoi aika isoksi ja silloin vasta mun mielestäni Oulu sai ne muutamat hyvät paikat, mistä ehkä olisi voinut tehdä. Mutta toisaalta aika hyvin siellä oli meidän jätkillä aina vähän jalkaa edessä tai jotain muuta. Ihan semmoista niinku sata varmaa paikkaa siinä ei ollut ollenkaan. Jos mä niinku katsoisin koko peliin, niin kyllä meillä on niin kuin paremmat maalipaikatkin niin kuin sitä ajatellen, että joo, totta kai paine tuossa lopussa ja silloin voi käydä aina mitä tahansa, mutta niin kuin koko 90 minuuttia niin kyllä ajan pirun tyytyväinen, miten jätkettävässä. Hyvä, kiitos. Sitten median vuoro. Joo, kiitos. Se on jengin tilanne, ne ei ole avannut koko panossa. Oli vähän huonovointinen, vähän flunssaa päällä ja muuta, ja sitten päätettiin, että pari tuntia ennen peliä me tehtiin se päätös sitten, että ei oteta mitään riskiä. Kuitenkin tiedettiin, että viikon päästä se finaali on niinku edessä. Se oli selkeä niinku tämmöinen päätös vaan, että ei nyt riskeillä tämmöinen.
Mun mielestä Riku pelasi tosi hyvin, että siihen nähden, että niinku, en nyt muista, oliko ensimmäinen startti tällä kaudella vai ei, mutta niinku, taisi olla, että tota, muutenkin tosi rikkonainen ollut talvia tota, pitkälle niinku kevätkin meni ja et nyt vasta viime aikoina pystynyt niinku pitemmän aikaa ja harjoittelemaan täyspainoisesti koko ajan. Ja, tota, sai sauman nyt tuosta Teten tilanteen takia ja mun mielestä pelasi kyllä siihen nähden niin kuin loistavasti. Mä oon tosi iloinen, että hän teki sen maalin, koska siinä oli jo pari paikkaa hänellä, mistä niin kuin olisi voinut tehdä. Et, tota, siinä mielessä niin hieno juttu, että se tuli se onnistuminen sieltä. Ja toivon, että toi antaa niin kuin Rikulle paljon itseluottamusta. Et, tota, Riku, se on niin kuin mun mielestä ihan todella paljon potentiaalia, jos miettää vaan pelkästään niin kuin ominaisuuksia, mitä hänellä on niin kuin hyökkääksi, niin siinä on paljon hyvää kyllä.